Viisi eri tapaa juhlia synttäreitä. Numero 1. Juhlahullu. Juhlahullu, mistä tämä? Numero 2. Se tyyppi, joka ei tiedä mistään mitään. Juhlahullu, musta tulla. Numero 3. Se läskityyppi. Numero 4. Se tyyppi, joka tuo aseen juhliin. Haluan musta tulla. Ja haluan musta. Pits. Numero 5. Se tyyppi, joka ei tuu juhliin. Tai oikeastaan se ei halua olla siinä. Noi tanssi. Mä en halua olla täällä. Ja Oukar, eikä mun... Vittu, mut huomattiin. Oukar, auttakaa mua. Tultiin rakkaan. Tykätkää, jos tykkäätte, tilatkaa, jos tilatte. Moro! Haha, Timo hänä iskee jälleen.